Olen Karhu Grilli. Minulla on 15 vuotta kokemusta erämaissa selviytymisestä. Olen palvellut SAS-joukoissa 30 vuotta. Olen ansainnut 10 Medal of Honoria, 8 purppuratähteä ja 1 ajokortin. Ja nyt opetan teille, kuinka tekin voitte selviytyä mahdottomissa olosuhteissa. Joo, oli kyllä rankka lasku, että olisi voinut jäädä littonaksi kuin hiiri tossa noin. Ja tämähän on ihan selvästi, tää on näitä Peremetissä kun ollaan, niin täältä on niin voi olla variksia jopa äyriäisiä, jotka hyökkäävät kimppuun, jotka ovat sitten todella ikäviä otuksia. Kuten näkyy, niin tämä on aika epäystävällinen ja vihamielinen ympäristö. Selviytymisen säännöt ovat hyvin yksinkertaiset. Suoja, ruoka, pikaruoka, take-out, lämpö ja ympäristön hyödyntäminen. Katos, tässähän on mahdollinen yöpymispaikkakin. Ja mutta kun lähdetään tekemään majaa itsellemme. Kuten näkyy, niin saatiin tällainen hyvä laavu tähän näin aikaiseksi, kun tarpeeksi on erämiestaitoja, niin mikä tahansa onnistuu. Ja nyt kun meillä on nuotio tässä näin, niin mitä meidän kannattaa tehdä on, että levitellään vähän vettä tähän näin ja näiden puiden ympärille. Ja kuten kaikki tiedämme, että vesi muuttuu kosteudeksi ja kosteus on vettä ja vesi on juotavaa ja juotava tarkoittaa selviytymistä. Löysimme ruokaa, mutta kohtasimme odottamattoman esteen. Tämä este osoittautui B-luokan sammaleeksi. Joo, elikkä kun me ollaan tässä sammaleessa selvitty, niin tässä on liitopuu, joka sisältää hyvin paljon kuituja ja proteiineja, jotka on aika oleellista selviytymisruokaa. Ja sitä kautta me pystytään ehkä selviämään jopa ehkä semmonen päivä ainakin pystytään selviämään tällä. Kun tästä vaan otetaan ja antaa mennä vaan. Ei ole kuulemma mitään herkkoa, mutta se on aika rapeeta on. Tätäkin kannattaa semmonen puoli kiloa päivässä vetää, niin selviää hyvin. Kuten tuosta näkyy, niin rapsakkaatahan se on. Karna sisältää 2 milligrammaa proteiinia, joka on erittäin ravitsevaa ja auttaa suolen toimintaa. Meillä on ollut tosi hyvä tuuri. Selvästi kun sammalilla on kutuaika juuri menossa, jota ne pystyvät yhdistämään tiettyjä mineraaleja niiden olemuksesta ja yhdistämään niitä luodakseen bensaa. Luonnosta löytyvä bensa on erittäin syttymisherkkää. Kysykää neuvoa ammattilaiselta, kuten minulta. Houston, what the fuck?
Selvästi oli ylikypsää bensaa. Ikävän bensatapahtuman jälkeen vaelsin 5 minuuttia ja totesin tilanteen olevan toivoton. Joutuisin turvautumaan äärimmäisiin keinoihin selviytyäkseni. Nämä äärimmäiset keinot kuuluvat nurkkaani, johon kasaan shampoo-hyllyäni. Oikeesti mä haluaisin tehdä tätä, mutta nyt on vähän niinku viimeinen oljenkorsi tähän selviytymiseen. Joo, ollaan täällä näin nyt ollut pidemmän aikaa ja ollaan vaelleltu ja keho on polttanut aika hyvin niin kaikki nesteet ja suolat pois. Elikkä nyt ollaan turvauduttu tähän oman pissin juomiseen. No sitten pakkataan vetää nesteytykset. Mutta kuten tästä näkyy, niin se on aika sellaista terveen väristä. Että siinä vähän kuplii. Siinä niin sitten se, ja kupliminen tarkoittaa myöskin sitten sitä, että siinä on sokereita ja hiilihydraatteja ja sitten tietynlaisia suoloja, jotka korvaavat nestehukkaa hyvin. Jotenka ei siinä muuta kuin vaan, että antaa mennä vaan. Ei voi muuta kuin vaan ajatella kotomaata tätä juodessa. Se on hyvin semmonen niinku kirpeä makunen. Vähän ehkä niinku ripaus kaneliakin tässä on. Hyvin sellaista vehreää. Tuolla näkyy tommalalainen kukrisiili. Ne on aika harvinaisia. Yksi semmoinen nauhoitettu tapaus on ollut. Ne on aika sellaisia taitavia kukrin käyttäjiä. Ne on tosi vaarallisia. Se on, että jos meidät huomaa, niin meillä on henki pois. Monia ihmiskuolemia on tullut juuri, kun ihmiset on lähestynyt näitä epäammattimaisesti näitä otuksia. Ja sitten hei, se on niin hävimys. Se on selvästi jotain on löytänyt se siili ja nyt mennään vaikka katsomaan tuossa, että mitä siellä on. Okei, eli nyt me on kännykkä, mutta sääli vaan, että siinä ei ole virtaa. Jotenka nyt mä näytän teille hyvän trikin, jonka mä opin armeijassa. Elikkä sillä pitäisi saada tämä kännykkä ladattua aika hyvin, että teen vaan puhelun tässä näin ja tää on hyvin tärkeä puhelu. Elämä voi riippua siitä. Moi, haluaisin ottaa pitaleipää tänne näin. Kebappia mielellä, että joo, ei yksi tilaus vaan tulee, että ei varmaan tää kaveri halua mitään. Joo, ei se mitään halua, joo. Ruokaa odotellessani törmäsin erääseen paikalliseen, josta huokui lämmin ja tervehtivä olemus. Hänen oudot maneerinsa yllätti minut ja kameramieheni. Ne kenties liittyvät johonkin hänen soidin rituaaleihinsa. Hän selvästi vaikuttaa laumansa alfaurokselta. Mutta siltikin hän vaikuttaa erittäin tasapainoiselta yksilöltä.